No niin, nyt se on syksy tullunna ja pajupuskasta lehti lähtenneen. Tupakit otin tästä ja katkasin nämä, mistä tulloo lehistä. Sitä kokkeilutupakkata ja nämä kaksi yksilötä jäi vielä kasvamaan tänne. Ja nämä minä vien sisälle ja annan siellä kypsyä vielä ihan kaikkien näihin siemenkotien kypsäksi asti, että sopi sitten kylvellissä, jos haluaa. Haluaapi näitä, niin tuommoiset on. Aika lailla pienet on ollut nämä ruukut, että niin kuin näkyy, niin tämä on ihan juurta täätenä tämä, että saisi olla isompi ruukku sitten, jos kasvattelee ruukussa näitä. Ei tuommoinen 5 litran sankko riitä oikein kunnolla. Tuolla on tuo läjä, tuota itse tupakkata. Tämmönen kasa sitä tuli. Minä laitoin sähköjohosta, kieputin vain tänne koukut ja näistä minä vaan roikkumaan ja vähän tekkeytymään nämä tuonne vielä sisälle, että ne kypsyy nuo lehet siinä lisseen ja samalla kuivaa sitten. No niin, nyt kun ruvetaan tupakkia tekemään, niin nämä kuivatut kessuvarret ja lehet, niin pitää ottaa ulos, kun on syksy ja kosteet kelit, niin vuorokaaveksi rappusille kato alle tietenkin, niin tekkeytymään, niin ne ilmasta ottaa kosteutta vähän sen. Ja nämä lehet pehmennee ja ne on sitten helppo leikata ja silputa siihen hiostamiskuppiin. On nyt 3 vartta tästä. Tämän näköistä se on näin ulkovalossa tämä kuivattu kessu. Tämä vars on melkein niin kuin puuta tämmöistä kovvoa ja lehet on sitten tuommoista nihkeitä ja kuivakka tai paperin tuntusta tavaraa. Tämä oli siitä jännä tämä tupakka, että kun minä panin kuivamaan sen syksyllä, kun rupesi lumikelit olemaan silloin, niin siinä niin paljon on kosteita tässä varressa, että se vielä kasvoi jonkun matkoa tuolla ylösalaisin, kun se roikkuu tuolla navetan vessassa ja se kukki siellä. Näistähän pitää ne nuput leikata ja kaikki nämä kukinot poikkeen, niin nämä kasvoi tähän tuolla vessassa talven aikana, kun se kesti varmaan 2 kuukautta, että se kuivi nuo rungottiin siinä. En muista, se saattoi kestää 3 kuukautta. Se pitkällä kevättalavessa oltiin menossa sitten, kun siinä oli vielä punaiset kukat siinä tupakassa. Aika jännä, että se pimmeissä pystyy kukkimaan. Nämä nyt otetaan tuonne kato alle rappusille ottamaan ilmasta vähän kosteutta, niin se sitten on helpompi käsitellä tämä. Nyt on kessut ollut yö ylitet hakevaraston lattialla täällä ihan melkein ulkoilmassa. Ja nämä on selkeästi ruvennut pehmenemään nämä lehet. On vähän tuntuu vielä semmoselle, no tuolla on mukavan pehmeitä tämä. Liian kuivakalle nämä tuntuu vielä. Ja sitten tuli semmonen ajatus mieleen, että onkohan tämä virhepitteet teillä hakevarastossa, että jos se ottaa jotain homeitiötä tuolta, kun
on tätä hakepölyä lattialla, niin se saattaa sitten siinä hiostuksen aikana homehtua. Mutta se nyt pitää se riski ottaa ja sen kanssa on elettävä nyt, kun me tuli tänne lattialle lätkästyä. Minä ehkä pikkusen näihin annan vielä sumupullolla kosteutta ja en tiedä pitäisikö se antaa olla toinen yö vielä näihin tässä niin kuin immeytymässä kosteuden. No en minä jaksa yön seutua odotella ennen, mä rupeen nämä lehet tässä nyt irrottelemaan ja kahtomaan, että mitä näistä tuntuu. Sieltä pitää kaikki kuolleet kärpäset kopistella poikkeen. Tässä olisi paras, jos tässä olisi semmoinen harja, millä näitä vähän lakaisi. Mä sen verran notkeita, että en tiedä, pystyisikö tästä sikaaria kierimään, jos rullailisi vai. Voisi olla mahdollista. Tässä se nuoruus männöö, kun kopistellaan näitä. Tuolla on kuollut kärpänen tuossa. Se on vissiin aikamoista myrkkyä tämä tupakan lehti. Näitä oli siellä kasvihuoneessa jo heti. Huomasi silloin, kun ne kasvoi nämä tupakat, että siellä lehtiin piällä on aina kuolleita ötököitä. On tahmeita tavarta. Tai kun vähän aikaa näpeilöipi, niin sormiin kertyy semmonen tahmea kerros. Se on vielä jotain semmoista tavarata, että se ei taho oikein tavallisella saippualla lähteä poiskaan. Ja teollisuus liuottimella pestäkään. Tämän homman jälkeen. Siinäpä sitä olisi nyt sankollinen siivottua tai putsattua tupakan lehteen. Varret on tämmöset ja nämä on melkein niin kuin puuta tosiaan. Joo, nythän nämä pitäisi ruveta hiostamaan. Tai oikeastaan minä tajan näistä rullata semmoista pötkylätä ja sitten puukolla sitten leikkoon suikanleiksen, jos en rakenna semmoista leikkuria siihen tuossa äkkiä. Sen jälkeen, kun se on suikalleena tämä lehti, niin pannaan se purkkiin tuonne uunin päälle. Ja sitten siinä mennään se 3 viikkoa ootellessa, että se kypsyy. Välillä pitää vähän hämmennellä sitä ja katsoa, että ei tule homepilikkuja eikä mitään hämminkiä siihen. Kokeillaanpas, miten tämä leikkoaminen onnistuu. Minä kävin ehtimässä tuommoiset. Ei nämä peltisaksit ole, vaan tämmöiset jämäkät saksit ja sitten on ihan peltisaksit. Että enkähän aruta leikkurin rakenteluun. Tämä ei niin vakava harrastus mulla ole tämä tupakkahomma. Tuommoinen makkara tehdään tästä. Ja sitten aletaan nipsuttelemaan siitä vain suikaletta. Ja siinä sitä on niin, että riittääkö minulla aikaa jo tupakkia siihen. Ja nämä ohueksi siivuksi vetelen kaikki. Jossain YouTube-videossahan yksi ukko teki tehosekoottimilla tämän vaiheen. Sillä aina kissoapi hienoa pöperötä tehtyä äkkiä. Voipihan sitä hienontteen vielä sitten se hiostamisen jälkeen niin, että kunhan nyt suahan tämä jonkunlaiseen silippuolotillaan tämä lehti. Kun sitä sitten on nämä pöperöt
leikattuna silipuksi, niin lasipurkkiin kun pannaan se hiostus kääntiin, niin tästä näkyy sitten lasin läpi, että jos sinne tullaan homepilikkuja, niin saapii poikkiin siitä otettua ennen kuin se koko satsi on hommeissa. Ja sitten sitä pystyy raottamaan tuota kantaa helposti, että kuivaa lisää, jos se näyttää olevan liian märkeä, että se rupeaa homehtumaan. Tästähän tuo tulisi hyvä sikaari. Pistäis vaan ruutia vähän tuonne sisälle. Ei kun tulta perään. Se vaan alkaa purkki täyttää. Nyt on tupakit sitten silputtuna. Saksit meni aika tahmaseksi. Tuossa jossain vaiheessa tuli mainittua se, että tehosekoittimessa voisi pieniä tätä, mutta se saattaa olla, että se on melko kovaa työ pestä se kone sitten, että en kyllä semmoista suosittele. Ainakaan sen perusteella, että kun sormiin tarttuu tämä ja saksit on tuossa tahmassa ja hyhyh. Vaan. Purkki on nyt siinä ja kans päälle ja tämä lähtee nyt lämpökeskuksen kattilan päälle 3 viikkoa tekeytymään. Ja nuo nämä isoimmat lehet, mitkä säilyy ehjänä tässä, niin nämä minä paan sitten kokonaisena purkkiin kypsymään, että jos tullaan semmoista sikaarin kierimisajatusta siinä vielä mieleen, niin semmoiselta varalta. Mut. Nämä lähtee nyt kypsymään ja en tiedä tuliko tuossa tehtyä nyt jotain väärin. En jaksana ohjeita lueskella netistä tähän. Minullahan ei tästä semmoista varsinaista kokemusta ole aikaisempaa. Ja enkä ole polttanut tupakkiakaan, enkä ajatellut ruvetakaan, mutta pitäähän sitä nyt kokeilla tätä. Mitenkä se kessu valmistuu. Mutta, jos nyt ei tule tästä aiheesta ohjelmia aikaisemmin, niin sitten muutaman viikon päästä, kun nämä on valmiita, niin sitten katsotaan, minkälaista savua siitä lähtee.